Tervehdys, Janne Tompuri tässä näin. Mä ajattelin lyhyesti näyttää, että miten Ultimate 64 ja saa nopeasti käyttöön Geosin, minkälaisia asetuksia sieltä pitää laittaa päälle, että saa silleen toimivan Geos-asennuksen. Ja tietysti kun Ultimate 64 viimeisimpään päivitykseen on tullut myös nämä turbo-ominaisuudet, niin mä itse rupesin miettimään, että minkälaiselta Geos voisi tuntua, jos tämä hitaan prosessorin rajoitteet poistuisi, niin mä voin näyttää nopeasti kanssa, että miten se vaikuttaa. Ja mulla on tosiaan Ultimate 64 käynnissä otan ihan HDMI ulostulolla tämän videotallenteen. Mulla on sitten tuossa analogisessa videoulostulossa ihan perus tällainen kuvaputkitelkkari. Mutta tästä saa aika kivasti noin overleina sitten vielä noin Ultimate 64 asetusnäytöt. Ja se pitää käydä erikseen, käydä laittaa sieltä ulkoasu- tai interface-asetuksista päälle. Ja nyt mä klikkaan kerran tuosta power-nappia ja saan sillä tämän näkyviin, kuten näkyy, mulla on nyt firmisversio 3.9a. Se on tuollainen pieni päivitys, joka korjasi nimenomaan tuon analogisen ulostulon RGB-signaalin. Ja mitä mä oon nyt pyrkinyt laittamaan tämän niin perusasetuksille ja siitä sitten lähdetään rakentamaan tätä. Ja meillä on niin pari näppäintä, funktionäppäintä. Meillä on F2, jolla päästään tänne valikkoon, mistä löytyy sitten Ultimate 64 asetukset ja sitten C64 asetukset. Ja ensimmäinen sellainen asioita nopeuttava asia on GIFIDOS, eli tällainen fast loader työkalu, mikä edellyttää ihan oman kernel-versionsa, ja se on mulla jo tänne flässättynä. Se on meillä tässä näin alternative kernel. Mä laitan sen päälle. Sitten mä palaan nuolella taaksepäin edelliseen valikkoon, ja mä käyn myös laittamassa sen tolle Drive A:lle. Myös oman romin. Tämä on myös GIFIDOSin ROM, ja se on valmiiksi flässättynä tuonne Custom 1. Palaan taas nuolella taaksepäin, menen tuosta Drive B-asetuksiin. Oletuksena se on pois päältä, ja itse asiassa jotkut pelit jopa ei toimi, jos on tämä toinen levyasema kiinnitettynä tai päällä, niin se käydään laittamassa päälle, ja vaihdetaan vielä ROMi täältä näin kanssa customiksi. Tuossa Geosissa on ihan oma levyturbonsa kanssa, mutta ainakin mun kokemus on, että tämä GIFIDOS vielä nopeuttaa noita levytoimenpiteitä. Ja sitten voitaisiin lähteä käynnistelemään Geosia. Ja palaan tästä näin vielä nuolen taaksepäin valikosta. Ja seivaan flashiin, ja nyt niin kuin näkyy, meillä on toi Ultimate 64 kernel vielä tuossa käytössä, eli meidän pitäisi se GIFIDOS saada ensin käyttöön, ja mä painan seuraavaksi F5 funktionäppäin 5, ja täältä löytyy sitten C64 kone, ja mä rebuuttaan tämän koneen. Ja nyt näkyy, meillä on GIFIDOS käytössä. Ja lähdetään tänne seikkailemaan sitten muistikortille. Ja jos nyt muistan oikein, niin olisiko se täällä Utilities-kansiossa. Ja sieltä Geos. Mä oon tänne ladannut netistä kaikenlaisia diskettejä valmiiksi. Kokeillut vähän erilaisia ohjelmia. Ja jotta vähän nopeutetaan asioita, niin
mä käynnistän täältä suoraan mun work-diskin, eli sen jälkeen kun Geosin on ensimmäisen kerran ottanut käynnistänyt, niin se ehdottaa tuollaisen työlevyn, työdisketin niin kuin luomista, ja se on tietysti hyvä käytäntö. Ja lähdetään availemaan sitä. Ja tässä tietysti vielä kestää pikkasen latailussa tämä niin kuin ensimmäinen kerta, ja sitten kohta lähdetään miettimään, että miten näitä levyn käyttöä saataisiin vielä nopeammaksi, tai voitaisiko se korvata jollain muulla. Jos nyt tässä vaiheessa vaikka otetaan hetkeksi aikaa toi valikko pois näkyvistä, painan tuosta poweria kerran. Tässä on tämä Geosin normaali näkymä. Meillä on tässä oikealla puolella näkyy A-asemassa Geos Backup-niminen levy, ja B-asemassa vielä ei olekaan mitään. Sitten meillä on RAM-levy, eli jos mennään vielä tuonne Geos-asetuksiin takaisin, näköjään en ollutkaan sitten sitä lisämuistia muistanut laittaa täältä pois. Katsotaas. Joo, täällä on RAM Expansion Unit on päällä, ja oletuksena se taitaa olla pois päältä, ja se kannattaa ehdottomasti käydä laittaa päälle. Koolla nyt ei ole niin väliä, koska se RAM-levy on itse asiassa ton 1571 aseman niin kun matkii sitä, niin siihen ei mahdu kuitenkaan ihan älyttömästi kamaa. Toi 2 megaa nyt on niin kuin tässä vaiheessa ihan fine. Ja mä poistun valikoista. En tee nyt tähän mitään muutoksia, kun se olikin siellä valmiina. Näin. Ja nyt jos haluttaisiin käyttää jotain ohjelmia, niin otetaan vielä oikein hiirikäyttöön. No niin, nyt on hiiri käytössä, ja olin täältä DriveBssä, ja meillä ei ole mitään. Se sanoo, että ei ole diskiä siellä sisällä, ja pompataan taas sitten tuonne Ultimaten puolelle. Palataan valikoista taaksepäin tänne Geos-kansioon. Ja tämä Apps 64-levy sisältää sitten nämä perus GeoWrite ja GeoDraw-työkalut. Mountataan se, jonka jälkeen voidaan poistua. Otetaan disk-valikko ja avataan levy. Jaha, sepä ei sillä tullutkaan vielä. Katsotaan vielä tuolta valikosta, että mikä siellä meni pieleen. Niin, mä en mauntanut sitä tuonne B-asemaan, minne se piti laittaa. Noin. Mäpäs laitan sen Geos-levyn sitten tuohon ykköseen takaisin. Tai tuon Workdiskin. Noin. Ja kokeillaan sitten uudestaan. Ja nyt se lataa sen Applications-levyn, ja siellä meillä on GeoWrite ja GeoPaint. Ja täältä nyt voidaan vaikka avata GeoWrite, katsotaan minkälainen kokemus se on avata tiedosto, tai siis ohjelma tuosta diskiltä. Se ei nyt pystynytkään sitä avaamaan, koska tämä diski oli niin täynnä. Se ei haittaa mitään. Me voitaisiin sitten tehdä niin, että katsotaan onnistuuko tämä ihan niin, että lähdetään tästä GeoWritea siirtämään nyt tänne RAM-levylle. Nyt katsotaan onnistuuko se tästä suoraan. Luultavasti ei, joo. Eli meidän pitää ensin
laittaa tämä RAM-levy, joka nyt on tällainen virtuaalidiski, niin tänne sitten A- tai B-asemaan. Ja varmaan parempi laittaa se tonne A-asemaan. Meneekö se tuosta? Noin. Ja nyt se on tyhjä. Aina se tietysti tyhjenee, kun koneen boottaa. Mennään taas tuonne applikaatiodiskille. Ja lähdetään raahaamaan geobraittia tuonne RAM-levylle. Ja nyt se kopioi sitä. Ja sitten kun saadaan toi hiiri taas näkyviin, niin voidaan kopioida sinne vaikka tosta yksi fontti vielä mukaan. Ja sitten varmistetaan vielä, että siellä RAM-levyllä on ohjelmia. Ja itse asiassa nopeuttaa aika paljon kaikenlaista tekemistä, kun kopioidaan tämä desktopikin sinne. Eli sitten jos vaikka suljetaan välillä geobraittia, niin ei mene sitten aikaa tämän desktopin lataamisessa niin paljon. Eli tuolta laajennusmuistilta tietysti kaikki tulee hyvin nopeasti. Laitetaan sinne nyt vielä tuo geopainttikin, jos vaikka lisätään pieni kuva meidän dokkariin. Ja tuonne voi sitten niin kuin laittaa, jos olisi printeri kiinni, niin vaikka tuon printeriajurinkin varmaan kanssa. Ja tietysti täältä voi myös printata niin kuin virtuaalisia tiedostoja, jotka tulee kuvina sitten tuonne muistikortille. Ja nyt näkyy, mitä me ollaan tuonne kopioitu tuolle RAM-levylle, ja nyt sitten pitäisi tämä geobraitin avaaminen olla aika paljon nopeampaa. Sieltä se tuli. Lähdetään luomaan uutta. Tässä niin kuin näkyy ehkä sellainen asia, mihin voi kiinnittää huomioon, on se, että nämä niin kuin ruudun piirto tietysti ottaa pikkasen aikaa koko ajan. Noin. Ja sitten meillä on Geos-faili täällä auki ja löytyypi tuo yksi fonttikin suoraan Kalifornia sieltä. Tämä BSV on Berkeley Software-fontti, heidän oma. Ja tosiaan siinä niin kuin koko ajan nyt ei ole kuin tuo 9 pistettä, joten voidaan käyttää otsikoihin sitten Kaliforniaa, josta löytyy noita useampia otsikoita. Ja noin. Ja sitten voidaan katsoa vähän, miten nopeasti nämä eri operaatiot täällä tapahtuu. Eli aika sujuvasti esimerkiksi tuollainen tekstin maalaaminen kyllä vielä tässä toimii. Ja jos halutaan vaikka täältä kopioida tekstiä, ja pestataan se tuohon. Tässä voi pestata tekstiä tai kuvaa. Ja sitten laitetaan siihen vähän jotain muotoilua. Tuotetaan vähän tekstiä. Ja tässä oli tosiaan pikanäppäin
Commodore-näppäin ja C on kopioi. Ja vastaavasti sitten Commodore-näppäin T liittää tekstiä. Ja Commodoren näytön koko on tosiaan se 40 merkkiä. Ja tässä tehdään kuitenkin tuollaista printattavaa dokumenttia, jossa on sitten 80 merkin pituiset sivut, niin tämä tässä hyppii sitten vähän niin kuin sivun oikean ja vasemman puolen välillä. Noin. Olisiko siinä nyt sellainen ihan reipas kappale tekstiä? Voidaan vähän kopioida lisää. Ja pastataan se tänne. Ja tässä alkaa nyt näkyä sitten tämä tietysti prosessorin, 1 MHz prosessorin sitten nopeus. Jos tämä nyt olisi vähän isompi oikeasti oikea dokkari, että tehdään nyt ainakin tuollainen A4 tätä näin. Saadaan vähän sellainen jonkinlainen demo tästä aikaa. Ja vielä yksi kappale sitten saa riittää. Ja tämähän olisi niin kuin hyvin tahmasta tämä tekstieditointi tällä tavalla. Ihan scrollailukin tässä näin. Rivi kerrallaan tuntuu niin kuin ottavan. Ja ei tästä oikein mitään tulisi, jos nyt haluaisi päästä vaikka tuonne sivun alkuun. Toki täältä klikkaamalla pääsee sitten tuonne vähän nopeammin. Ja jos tänne haluttaisiin jotain fonttityyliä vielä, vaikka tuonne ingressikappale boldilla. Ja sitten jos haluttaisiin lähteä vielä muuttaa täältä hakemaan vaikka sanaa dog ja vaihdetaan se sanalla cat. Ja meillä on tosiaan alle A4 tässä tekstiä. Ja nyt se on valmis. No, ei siihen nyt mahdottoman kauan mennyt, mutta jos tämä nyt olisi vaikka sellainen 50-sivuinen dokkari, niin tietysti aika hidas tämä alkaisi olla. Ja updateilla voidaan sitten levylle välillä kirjoitella sitä dokkaria. Mutta tosiaan, jos mennään nyt siihen turboon, niin voidaan tuonne hypätä taas asetuksiin F2:lla. Mennään nyt Ultimate 64 asetuksiin ja täältä loppupäästä löytyy Turbo Control. Laitetaan se tässä vaiheessa ihan manuaalille ja täältä nopeusvaihtoehtoja löytyy tuolta 1 MHz aina 48 MHz. Ja jos vaikka aloitetaan tuollaisella 10-kertaisella nopeudella. Ja kokeillaan ihan vaikka nyt sitten taas tekstin muokkailua. Pitäisi nähdä, että tämä jo alkaa olla sujuvampaa. Eli kopioidaan taas ja nyt pastataan vaihteeksi tänne tekstin sisään. Ja edelleen nähdään kyllä, että se piirtää rivi kerrallaan ton tekstin, mutta ihan sujuvasti se tuntui menevän. Ja vastaavasti, jos taas sitten vaihdetaan täältä kissat koiriksi. Niin se tapahtuu jo aika ripeästi. Ja sitten jos mennään ihan sinne ääripäähän, mennään täysillä. Ja kokeillaan vielä samat operaatiot tässä, näin alkaa näkyä, että tämä
tekstinkin tota scrollailu, kaikki alkaa niin kuin näyttää aika reaaliaikaiselta. Ja tuollainen isonkin tekstinpätkän paste, siinä ei huomaa oikeastaan mitään eroa. Returni päivittää saman tien ton ruudun. Eli tota, jos nyt ajattelee, että tota, voisiko tämä jo käyttökelpoinen tekstieditori, no ehkä tässä suuri ongelma on se, että ei näy tuota 80 merkkiä, eli Commodore 128 taas sitten 80 merkin näytöllä varmasti saisi paremman käyttökokemuksen, mutta tota, jos nyt vaikka kirjoittaa tekstiä, jonka ei tarvitse olla 80 merkkiä, eli laittaa sivun leveydeksi 40 merkkiä, niin tämä alkaisi olla jo aika sujuva. Ja tota, mä voisin vielä näyttää nyt sitten jonkun nopeasti kuvan siirron tänne, eli tota, nyt jos poistutaan täältä, ups, pikkasen menee näköjään ohi, mutta huomaatte, että nämä valikotkin tulee nyt ihan välittömästi, eli ei ole sellaisia piirtoviiveitä näissä. Ja hyvin nopeasti päästään takaisin tänne tota RAM-levyn desktopille. Tämä geopaintti, se aukeaa välittömästi. Ja tota, jos nyt vaikka laitetaan, tehdään ihan vain yksinkertainen muoto. Otetaan tuolta tuollainen kuvio. Ja tota, piirretään pieni pallo. Upsis, ei ollut tarkoitus lähteä siirtämään sitä. Kopioidaan se leikepöydälle. Edit-valikko. Noin. Ja voidaan toki seivaa sen tässä välillä. Poistutaan GeoPaintista. Ja näkyy meillä nyt GeosGraffa täällä. Sitten RAM-levyllä. Ja GeosTesti on se meidän tekstidokkari. Ja aukeaa ihan välittömästi. Ja voidaan tota edit-valikosta lähteä peistaamaan sitä kuvaa. Jaha, se ei siellä ollutkaan enää. Demo-efekti tietysti. Eli nyt meillä on toi Photoscrap. Eli sen pitäisi olla se, mikä meillä on nyt leikepöydällä. Noin. Ja jos nyt vahingossa tolle menee delaamaan jotain, niin löytyy toi Recover ei pystykään vielä. No, pestataan se uudestaan. Noin, nyt me saatiin kuvakin sinne. Ja previewllä näkyy sitten koko dokkari, tai mitä siitä nyt on nähtävissä tällaisella grafiikalla. Hyvä. Eipä mulla oikeastaan muuta ollut tässä näytettävää. Tota, tosiaan ehkä tämä käyttäjäkokemus Geosilla niin muuttuu aika dramaattisesti, kun päästään tota vähän vauhikkaampaan levyoperaatioihin, eli tuota muistia käytetään, ja samoin kuin prosessorin nopeus on 48-kertainen, niin eipä ihmekään, että
alkaa hommat sujua ihan eri tavalla. Hyvä. Kiitoksia ja seuraavaan videoon.